Kellogg's Rice Krispies. Yoo-hoo! Oops! Hi! Snap! Cracker! Moin! Hei kaverit, missä Pop on? En voi syö Rice Krispiesia ilman Popia. Hei Pop, tule jo! Pop! Poing! Herää jo! Pop! Hei! Mitä te odotatte? Aamiainen ei ole aamiainen ilman näitä iloisia ääniä. Snap! Cracker! Pop! Kellogg's Rice Krispies! Osana kunnon aamiaista.